Moikka! Hei, tänään meillä on vuorossa jumppa, mutta koska me voidaan jumpata yhdessä täällä päiväkerhossa, niin jumpataan siellä omassa kodissa. Mäkin hyppään mun olkkariin. Täällä ollaan. Ja sit aloitetaan jumppa. Mun mielestä on ihanaa, kun on kevät ja aurinko paistaa. Se tarkoittaa, että pian on kesä ja kesällä pääsee vaikka uimaan. Ja mä ajattelin, että me voitais nyt lähteä yhdessä leikisti rannalle. Tuuks se mun mukaan? Kiva. Hei, ensin täytyy sitten lähteä sinne. Mennään pyörällä, pistään kypärä päähän ja lähdetään polkemaan. Poljetaan pyörällä. Onpa ihana polkea täällä lämpimässä ilmassa. Sitten poljetaan ylämäke. Oi, on aika raskasta. Ja sitten tulee taas alamäki. Pystyy polkeen paljon lujempaa. Ja taas ylämäki. Ja alamäki. Hyvä, ranta näkyy jo. Jätetään pyörä tähän pyörätelineeseen ja juostaan loppumatka. Tää on aika kuumaa tää hiekka. Oo, varpaita polttaa. Tässä on varmaan hyvä paikka. Istutaan tähän. Mitä tuolla rannalla oikein näkyykään? Rapuja pelaamassa jalkapalloa. Kokeillaan mekin. Mene sinne rapuasentoon ja lähdetään kulkemaan sivuttain. Ja potku. Ja uudestaan. Potku. Vielä. Näyttää aika hauskalta. Ja tuolla näkyy koira, joka jahtaa omaa häntäänsä. Saadaankohan me meidän häntä kiinni? Kuinka nopeasti sä pääset? Toinen suunta. Nyt tuli kyllä kuuma. Mä haluan jo sinne uimaan. Juostaan veteen. Ja hyppy. Ja mennään uimaan. Mene sinne vatsalleen. Tee käsillä iso liikettä. Nosta ylävartaloa. Ja muista potkia jaloilla. Ja hyppää ja sukeltaa. Taivuta sinne pitkälle vartaloon ja taas vie alas. Ja mitäs tuolla kauempana näkyy? Siellä on merenneito. Merenneidolla on hieno pyrstö. Sillä pyrstöllä voi piirtää vaikka ympyröitä. Kokeile sinäkin. Tai sitä pyrstöä voi heilutella. Aika kivan näköistä. Mut nyt on kyllä aika lähteä takas rantaan. Mennään taas uimaan. Mene vatsalleen. Käsillä isot liikkeet. Ja potkitaan jaloilla hyvin. Pysytään pinnalla. Hyvä. Sitten vielä juostaan meidän pyyhkeen luokse. Ja sitten on aika kuivata. Kuivataan kädet. Ja jalat. Sieltä ihan varpaista asti. Ja vielä oikein kunnolla sieltä joka puolelta. Ja jalat. Myös sieltä varpaista. Hyvä. Mulla on mukana myös kiikarit. Ota säkin kiikarit. Pupu, joka loikkii. Loikitaas mekin niinku puput. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kyllä ne puput on aika kovia pomppimaan. Näkyyköhän kiikarella jotain muuta? Siellähän näkyy kissa, joka venyttelee. Se pyöristää selkää ja venyttää ja pyöristää ja venyttää ja vielä pyöristää
ja venyttää. Huhhuh, täällä on ollut kyllä tosi paljon eläimiä meidän kanssa, mutta nyt on aika lähteä kotiin. Laitetaan kypärä päähän ja lähdetään polkemaan. Pistetäänkö vähän vauhtia? Päästään nopeammin kotiin. Alkaa olla jo nälkä. Vielä viimeinen ylämäki. Ja alamäki. Huhhuh. Kotona ollaan. Olipa kiva käydä rannalla yhdessä sun kanssa. Moikka! Moikka vielä täältä kerrostakin. Semmoinen tärkeä juttu, että muistathan muinakin päivinä jumpata ja liikkua siellä kotona. Sillä lailla sä pidät huolta sun kehosta. Meidän jokaisen keho on erilainen ja arvokas just semmosena kuin se on. Ja meillä on tärkeä tehtävä pitää siitä huolta. Esimerkiksi liikkumalla. Nyt lopetetaan tää kerho vielä yhteiseen kerhorukoukseen. Jeesus, olen pieni, kanna sylissä. Maailma on suuri, olen lähellä. Aamen.